Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty palautumista viime viikon ravistelusta, kun sijoittajat päästivät ilmaa teknoosakkeiden arvostuskertoimista. Pörssissä alkoi näkymään jo panikoimisen merkkejä, vaikka samaan aikaan keskeiset osakeindeksit eivät ole laskeneet juuri vielä mihinkään. Helsingin pörssi on laskenut noin 10% syyskuun alun huipuista, reunapörssimäisesti elpymättä, mutta esimerkiksi maailman seuratuin indeksi SP500 on laskenut alle 5% huipuistaan. Kuten olen usein todennut, pörssi on oikeasti osakkeiden markkina, ei osakemarkkina. Isoimmat yhtiöt jyräävät indekseissä ja ne ovat pysytelleet korkealla. Mutta pinnan alla vertaa jo vähän verikadulla, kuten lahtelaisella snägärillä konsanaan. Tuore uhri teknorintamalla oli viime perjantaina sähköisiä allekirjoituksia tarjoava softafirma DocuSign, jonka osake romahti yli 40%. Yhtiön tuleva liikevaihto kasvoi vajaa 30%, mikä ei riittänyt markkinalle. Pandemia spurttasi DocuSignin hyperkasvuvaiheeseen, mutta tämä myötätuuli on nyt ohi. Yhtiön osake on laskenut yli puolet huipuistaan, mutta EV-sales-kerroin on silti edelleen yli 10. Wealth of Common Sense-blogia ylläpitävä Ben Carson on laskenut, että amerikkalaisen Russell 3000-indeksin loogisesti 3028 osakkeesta viidennes on laskenut enemmän kuin 20% vuoden huipuistaan. Toisin sanoen, viidennes osakkeista on karhumarkkinassa. 1/3 osakkeista on tuottanut negatiivisesti, vaikka koko markkina on noussut vuoden aikana yli 20%. Tämä kuvastaa hyvin osakepoiminnan vaikeutta, koska pieni joukko isoja voittajia liikuttaa koko markkinaa. Suomessa on listattuna kohta jo 200 osaketta pörssiin, jos lasketaan First North-lista mukaan, josta 1/3 on tuottanut duffea tänä vuonna huolimatta yleisindeksin noususta. On mielenkiintoista nähdä, leviääkö tämä lasku lopulta megayhtiöihin, kuten Apple, mikä toisi tietysti indeksejäkin alemmaksi. Toisaalta osakepoimia vinkkelistä ihan sama, jo nyt voi alalaariin pudota mielenkiintoisia nimiä, eli ei kannata jäädä vain maahan omaa napaa tuijottelemaan. Meidän foorumillainen ja Twitterissä aktiivinen nimimerkki Visukinttu vertasi nykyistä ryppyilyä markkinoilla vuoden 2013 taper tantrumiin. Tuona vuonna Fed aloitti keskustelut silloisen elvytysohjelman alasajosta. Fed osti paperia markkinalta $85 miljardin kuukausivauhtia. Vuoden lopulla elvytysohjelman kokoa alettiin vähentämään. Markkina nousi silti tuon vuoden aikana lopulta melkein 30%, mutta ei ilman hermostuneita dippejä. Samoin korot nousivat äkäisesti 1,5% 3% vuoden kuluessa, kuten tuosta sekavasta kuvaajasta voi nähdä. Koska Fedin toimilla on iso vaikutus muuhun maailmaan, niin itse asiassa muun maailman pörssit kuitenkin kärsi paljon pahempia dippejä kuin SP500. Mutta elvytyksen alasajo ei tappanut pörssinousua, joka jatkui vielä vuosia. Tosin merkittävänä erona tähän päivään on se, että pörssin arvostus oli tuolloin paljon matalammalla, silloin inflaatio oli jämähtänyt alle 2% ja työttömyys huiteli edelleen hyvin korkealla. Taloudessa oli siis kasvuvaraa ja käyttämättömiä resursseja, vaikka kuinka jäljellä lisätalouskasvua ajatellen. Tänä päivänä kenkää puristaa joka puolelta jo nyt, vaikka kasvusyökly on vasta nuori. Yhtä kaikki, vuoden 2013 tapahtumat antavat jotain perspektiiviä tämän päivän hermoiluun. Viime vuosien naurunaihe on ollut, miten jolottelevat meemisijoittajat ovat pyyhkineet lattia aina ammattimaisilla salkunhoitajilla. Viime viikolla jolosijoittajien suosikit ottivat kuitenkin eniten köniinsä Goldman Sachsin laskelmien mukaan. Kauankohan huumoria riittää, jos heikko markkina jatkuu hypen nimissä Fedin kiristäessä edelleen rahapolitiikkaansa. Huolimatta viime viikon turpakäräjistä pörssissä, etenkin kasvuyhtiöissä, riittää joillekin sijoittajille vielä uskallusta. Bongasin suomalaissijoittaja Heikki Keskivälin Twitter-tililtä tämän graafin. Sijoittajat kaatavat ennätysmääriä rahaa Nasdaqin vivutettuun ETF:ään. Kannattaa ottaa muuten Heikki seurantaan, paljon hyvää settiä sijoittamisesta. Warren Buffettin aisapari, edelleen aktiivisesti sijoittava Charlie Munger tokaisi sijoitustapahtumassa Australiassa nykymarkkinoilla olevan hullumpi kuin teknokuplassa. Ongelmallista vasta-argumenttien kannalta on, ettei 97-vuotiaan Mungerin heittoja voi kritisoida edes boomerismista, koska hän on suuria ikäluokkia vanhempi. Vähän vakavammin jatkaen, Munger muistuttaa osuvasti, että osakkeista on vaikea saada hyviä tuottoja, jos niistä maksaa liikaa. Ainakin ennen hyvänä sijoittamisena pidettiin sitä, että sijoittaja maksaa vähemmän yhtiön tulevaisuuden tuloksista kuin mitä ne todellisuudessa tulevat olemaankaan. Osakkeen arvo ja hinta ovat eri asia. Hyvästäkin yhtiöstä voi maksaa liikaa, jolloin siitä tulee keskinkertainen sijoitus. Mungerin sanat ovat raikasta kuultavaa nykymarkkinassa, missä monista yhtiöistä on maksettu maltaita riskit unohtaen. Nyt ne riskit realisoituvat yksi kerrallaan. Munger on kuuluisa kuivan pisteliästä huumoristaan ja tavastaan puhua suoraan asioista ilman turhia kaunisteluita ja tarvetta miellyttää ketään. Hänen tuotot ovat osakkeissa olleet sellaista tasoa, että se tälle miljardöörille sallittakoon.
Huolimatta paikoitellen kalliista markkinasta on osakepoimijalle aina jossain ilmataskuja, mihin sukeltaa. Tämän päivän aamarissa oli juttu pohjoismainen pankkisektorista, jonka eteenpäin katsova PE-luku heiluu alle 11 tuntumassa. Useat pankit tarjoavat mufkeita, yli 5% osinkotuottoja. Tämä ei ole siis mikään sijoitusvinkki, vaan halusin tuoda senkin seikan esiin, että pörssissä on isojakin puulaakeja edullisiin arvostuksiin, jopa tässä markkinatilanteessa, jos monimutkaiset pankit kiinnostaa enemmän. Talousrintamalla vuorostaan yleiskuva jatkuu sekavana. Kuten tiedämme, maailmantalouden kysynnän veturissa Yhdysvalloissa työmarkkinoilla toipuminen on hieman hidastunut, mikä askarruttaa. Toisaalta maan tärkeimmältä sektorilta eli palvelualueelta tuli tuore ostopäällikköindeksin lukema perjantailta. ISM:n palveluindeksi teki käsittääkseni ennätyslukeman ollessa lähes 70. Yli 50 lukemathan signaloivat kasvua suhteessa edelliseen kuukauteen, kun ostopäälliköiltä kysellään fiiliksiä. Ei näiltä lukemilta ainakaan heti olla lähdetty mihinkään megataantumaan. Tällaiset talouslukemat sohivat hyvin myös stagflaatiopelkoja loitonmaksi. En ole pandemia-ekspertti, mutta esimerkiksi Bloombergin tietojen mukaan alustavasti Etelä-Afrikassa rihuva Omikron-virus näyttäisi lievemmältä sortilta. Tämä luo toivoa sen suhteen, ettei talouden totaaliset sulu tulisi uudelleen kyseeseen. Suljetun talouden elvyttäminen nykyisessä inflaatioympäristössä olisi poliittisesti kimuranttia. Voisi jopa todeta, että ylösalaisen markkina, missä huonot uutiset ovat oikeasti hyviä, koska ne tarkoittaa lisää elvytystä, on toistaiseksi poissa pelistä. Tässä mielessä Omikronin lievyys olisi huojentava uutinen, mutta aikahan näyttää vasta sen todellisen luonteen. Puhutaan tällä videolla eilisen itsenäisyyspäivän kunniaksi Helsingin pörssin pitkän aikavälin tuotoista. Ne ovat hyvä uutinen osakeoptimisteille ja tuo perspektiiviä tähän jokapäiväiseen pörssihälinään. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Itsenäinen Suomen tasavalta täytti eilen 104 vuotta. Itsenäisyyspäivän rituaaleista muun muassa linnejuhlia ei vallitsevan pandemiatilanteen vuoksi järjestetty. Näin sijoittajavinkkelistä voimme hieman juhlistaa itsenäisyyttä vilkaisemalla Helsingin pörssin vuosituottoja itsenäisyyden aikana. Tämä jos jokin on aihe optimismiin osakkeiden kanssa pitkässä juoksussa. Alkuun pari sanaa vähän luomaan kontekstia. Vuonna 1917, kun Suomi itsenäistyi, Suomea voisi sanoa kehittyväksi taloudeksi nykytermein. Maa oli köyhä. Tykkäämme usein verrata itseämme entiseen isäntämaahamme Ruotsiin, joka on joskus perusteltua ja joskus vähän itseinhoista, sillä onhan Ruotsi ehtinyt vaurastua vuosisatoja Suomea pidempään ja joskus kenties osin Suomen kustannuksellakin menemättä sen syvemmälle maiden yhteiseen historiaan. Yhtä kaikki Suomen bruttokansantuote per päänuppi oli vain puolet Ruotsin tasosta vuonna 1917. Bruttokansantuote ei tietenkään ole täydellinen elintason saati onnellisuuden mittari, mutta kyllä se karkeasti kertoo suuntaa elintasosta ja maan kehityksestä. Tästä takamatkasta huolimatta Suomi on taloudellisen taka-ajon ja menestyksen mallimaa meidän noustessa lähes superkehittyneen Ruotsin rinnalle vuosisadan kuluessa. Jos miettisi köyhää Suomea vasta itsenäistyneenä maana, joka tulisi kokemaan verisen sisällissodan, hyperinflaatiota, verisen maailmansodan ja kylmän sodan paineen kommunistisen rajanaapurin kanssa, ei ehkä ensimmäisenä ajattelisi Helsingin pörssin olevan maailman parhaiten tuottaneita pörssejä. Mutta näin se vain on. Alussa oli ehkä Suo, Kuokka ja Jussi, mutta kyllä sitä on osattu myös sijoittaa osingot kannattavasti uudelleen pörssiin vuosien varrella. Helsingin pörssi on keskimäärin tuottanut reaalisesti vajaa 7% vuodessa Suomen itsenäisyyden ajan. Tähän on laskettu mukaan siis osingot, mutta vastaavasti vähennetty inflaation nakertava voima. Nimellisesti Helsingin pörssi on paisunut noin 14% vuodessa läpi historiansa, mutta Suomessahan inflaatio on ollut melkoinen riasa, varsinkin 1900-luvun ensimmäisellä puoliskolla. Silti on pärjätty näin hyvin. Eliittiosakeindeksi SP500 on vastaavasti tuottanut vajaa 8% vuodessa samalla ajanjaksolla reaalisti ja osingot uudelleen sijoitettuna. Ei kauaksi jäädä, vaikka totta kai prosentinkin ero toki kumuloituu isoksi ajan saatossa. Tietenkään tuskin kukaan elossa oleva yksityishenkilö ainakaan aktiivisesti on sijoittanut 104 vuoden ajan. Mutta tällainen pitkä perspektiivi kuvaa hyvin, miten pienen lohkon omistaminen oikeasta bisneksestä pörssin kautta voi tuottaa messävästi ajan kanssa. 1 000 euroa sijoitettuna nykyrahassa pörssiin 1917 olisi melkein 1 000 000 euroa tänä päivänä. Käsittääkseni merkittävä osa näistä tuotoista on lopulta tullut osinkojen uudelleen sijoittamisen kautta. Toisaalta monet sijoittajat ovat tottuneet ällistyttävän hyvin tuottoihin viime vuosina ja 7% reaalituotto voi tuntua kuivahkolta. Se lienee kuitenkin realistisempi odotus siitä, mitä pörssisijoittajille keskimäärin antaa pitkässä juoksussa ostovoiman kasvua kuin nykyinen 100% vuosituotto jolotushulivili. Tässä kuvaajassa on rinnastettuna Helsingin pörssin SP500 sen kokonaistuotot viimeiseltä 15 vuodelta. Ainakin itseni yllätti, miten Helsingin pörssi ei ole edes jäänyt kovin kauas SP500, jos vaan sijoitetaan osingot uudelleen molemmissa indekseissä. Taistelkoon tämä kuvaajasta yleistä kommenttia vastaan, että Helsingin pörssi olisi jotenkin väsynyt. Tuotot on laskettu euroissa.
Mainittakoon vielä kuriositeettina, että Helsingin pörssi oli pitkään hinnoiteltu P-luvulla mitaten SP500 tasolle viimeiset 10 vuotta. Vasta viime vuosina kotipörssimme on halventunut merkittävästi suhteessa SP500. Tässä näette vielä Helsingin pörssin vuositason kokonaistuoton vuodesta 90 alkaen, eli viimeistä reilu 30 vuotta. Kuten huomata saattaa, on pörssi joskus tykittänyt yli 100% ylöspäin vuodessa, joskus se on laskenut rajustikin monta vuotta putkeen. Viimeinen vuosikymmen on ollut hyvin mieluisa aika osakesijoittajille useampia vuosien ollessa tukevasti plussalla. Hyvinäkin aikoina kannattaa riskitaso pitää sellaisena, että omat hermot kestää nuo punaisetkin vuodet, jos niitä tulisi pari peräkanaan joskus uudelleen. Helsingin pörssin hyvien tuottojen vastapainona sijoittaja joutuu sietämään voimakasta heiluntaa ja pitkiäkin kuivia jaksoja. Täytyy muistaa, että vaikka Helsingin pörssi olisi yksi maailman parhaiten tuottaneita pörssiindeksejä, niin siitä huolimatta Suomi on vähän reunamarkkina varsinkin ulkomaisten silmin nähden ja pahoissa paikoissa yleensä he pakenee ovesta ensimmäisenä ulos. Inderes.fistä löytyy tänään pohjoismaisten pankkien lisäksi makroa Omikronista ja Kiinasta. Sen lisäksi Titaniumista ilmestyy laaja raportti, kannattaa vilkaista tuolta finanssisektorin osinkosisupussia. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.